Moikka moi, Vepove tässä. Haluan näyttää teille tänään yhden hauskan kikan etkeselaimesta. Itse asiassa niinkin pähän kikan, että aika moni voisi jopa siirtyä sitä käyttämään tämän jälkeen. Etkeselaimessa voit nimittäin käyttää profiilia. Profiilien avulla voit vaihtaa sitä, kuka on kirjautuneena selaimeen. Ja tämä mahdollistaa erittäin loistavasti esimerkiksi työtunnukset ja henkilökohtaiset tunnukset samaan selaimeen. Esimerkiksi jos haluaisin kirjautua eri tunnuksilla vaikkapa Microsoftin palveluihin kotikäyttäjänä ja sitten yrityskäyttäjänä. Katsotaanpa. Kun avaat Edge-selaimen, löydät täältä ylänurkasta profiilipainikkeen. Painassa sitä. Jos olet luonut jo profiileja, voit täältä alta valita, mihin profiiliin haluat siirtyä. Esimerkiksi itselleni on henkilökohtaisen profiilin lisäksi Public ja Work-profiilit. Jos valitset vaikkapa Work-profiilin, siirryn Work-profiiliin. Ja näin. Mitä tässä tapahtuu? Work-profiilissani on eri sisäyshistoria, enkä ole kirjautunut samalla tavalla samoihin palveluihin. Tämän lisäksi näen tehtäväpalkissa, miten Edge-selaimesta ilmestyy uusi kuvake. Täällä toisessa kuvakkeessa näkyy oma profiilikuvani, se on henkilökohtainen selaimeen, siirryn tänne, täällä on omat kirjautumiseni, ja sitten tämä toinen taas on nyt tällä Work-profiililla oleva. Jos napautan kuvaketta hiiren kakkospainikkeella, voin kiinnittää tänne tehtäväpalkkiin myös tämän, jolloin minulla voi suoraan olla täällä kaksi eri selainkuvaketta, josta toisesta voi avata henkilökohtaisen Edgen ja toisesta työEdgen. Millä tavalla näitä profiileja sitten luodaan? Jos haluat luoda profiilin, avaa tämä profiilit-painike missä tahansa selaimessa ja valitse sieltä yksinkertaisesti profiilin lisääminen, jonka löydät täältä pohjalta. Voit sillä tavalla lisätä uusia profiileja niin monta kuin haluat. Aina kun profiili avataan, se avaa omalla kuvakkeellaan ja kiinnittää tänne alalaitaan useita kappaleita. Tämä on erityisen näppärä, jos sinulla on tarve kirjautua tiettyihin palveluihin useilla eri tunnuksilla, kuten vaikkapa ylläpitotehtävissä olevat saattavat joutua tekemään. Mutta tällä tavalla toimivat Edgessä nämä käyttäjäprofiilit. Tsekkaa toiminto, se on oikeasti erittäin hyödyllinen. Vepove kiittää ja kuittaa.